Nyt. Eli ollaan Val di Solis MM:ssä Italiassa ja kisat ei lähtenyt meitsi osalta mitenkään kauhean hyvin käyntiin, tai oikeastaan ne on jo ohi. Mä ajoin tänään yhden reenilaskun testasin, että jos tuolla puolella olisi voinut ajaa, mutta ei siitä hirveästi mitään tullut. Et mulla polvessa on, tähän mä sanoin, se liikkuu ehkä just 90 astetta. Et ei se tänne enempää paljon saa taitettua, niin ei se pysty polkea ollenkaan. Ja sitten jos mä laitan jalan pois polkimelta, niin mä en saa sitä enää takas polkimelle. Ja sitten on vielä tosi vaikea rata ja muuta, siellä on aika suuri riski niin kun vetää tukat, niin se vaan menee pahemmaksi niin paljon oikeastaan. Tai se niinku, mä ajan sen ekat 200 metriä siitä radasta, mä olin silleen, että ei siitä tullut yhtään mitään. Ja on nyt aika vaikea päätös, nyt on niinku fiilis ei mitenkään ihan hirveän tontis, että nyt joutuu vaan tai siis taivaaseen, että fiilis on aika tontissa. Et ei niinku hirveän hyvä olo, mutta tällaista nyt joskus on. Nyt mä joudun olemaan noille muille jätkille niinku tukena ja yritän jeesata niitä hyvin. Meillä on ihan hyvä tiimi. Täällä on Toni, Aki ja Make, niin niitä jotenkin yrittää jeesata ja ehkä menen lähteen. En mä tiedä mitä nyt jos pystyy itse oikein tekemään. Auttaa niitä jollain tavalla. Vähän neuvoa linjoja ja muuta. Ehkä pystyn kävelemään radaa ja tollaista niiden kanssa. Mut siinä se oikeastaan on. Et me yritettiin, sit mä olin 4 päivää Itävalla siellä fysioterapeutilla. Testasin tai saatiinkin itse asiassa toi polvi toimii ihan hyvin. Et mä kävelin vielä viime viikon perjantain kepeillä. Se, olin 4 päivää siellä, käytiin 3 kertaa päivässä. Se sitä käsitteli ja se rupesi toimiinkin ihan hyvin. Mutta ei sen ihan toimi tarpeeksi hyvin vielä. Et ei siitä hirveästi, sanotaan, että mä pystyisin ehkä ajaa, mutta ei kauheasti lohduta ajaa niinku 3-20 joukkoa, et ei siinä ole mitään järkeä, ihan turha. Niin parempia säästää itteensä, että ajaa sit Kanadassa seuraavan kerran. Kuka voittaa? Mä luulen, että siellä on G. Atherton ja Hilli aika vahvoilta. Mä näin Hilli tänään ajaa aika reippaasti tuolla. Et se näytti ihan hyvää kyytiä menee. Piitti on varmaan kans ja Minaari. Mä luulen, että joku niistä 4 on niinku korkeammalla jakkaralla tällä kertaa aika varmasti.